Minua viehättää tässä alassa se, että pääsee ihmisten kanssa juuri tekemään töitä ja toteuttaa itteensä. Kyllä niitä varmaan viehättää se, että on niin paljon ryhmätyöskentelyä ja sitten, että saa tuottaa niinku sisältöä, mitä muutkin voi katsoa. No, mä oon koko yläaste oikeastaan tiennyt, että mä haen tälle alalle. No, mä oon aina ollut kiinnostunut niinku videoiden tekemisestä ja sisällön tuottamisesta. Ja oon harrastanut tämmöisiä juttuja jo ihan 10-vuotiaasta asti. Minua on aina kiinnostanut valokuvaus ja video. No, minä kuvailisin tätä media-alaa sille, että tämä on erittäin monipuolinen, että täällä tulee tehtyä kaikenlaisia videokuvauksia, valokuvauksia, äänityksiä ja valohommia ja kaikenlaista. Täältä oppii paljon ja täällä ei koskaan ole tylsää. Se mitä minä odotan tältä alalta on, että saan editoida enemmän, saan tehdä lyhytelokuvia ja saan itse tehdä omia äänitteitä. No enpä minä muuta odotakaan. Kaikista eniten mieleen jäänyt on toisena vuonna tällainen Muonion reissu. Me käytiin Lapissa kuvaamassa semmosia kauniita maisemia. Sitten pidettiin hauskaa, saunottiin ja me saatiin siellä toteuttaa itseä, me saatiin kuvailla siellä, me saatiin äänittää, lentää droneja. Saatiin tehdä kaikkea tämmöistä, mitä meidän koulutus niinku vastaa. Niin, me ollaan Suomessa. Aika ylhäällä tuo. Hei, mä suosittelin muuten Lappia kaikille. Sen takia, koska täällä on... Älä sano, että mukavat opettajat ne vihaa. Ruotsi tuossa vieressä.